iltaa. Haluan tehdä ihan lyhyen täydennyksen yhteen aikaisempaan videooni, minkä olen nauhoittanut noin 3 vuotta sitten, joka koski sitä 3. maailmansotaa ja nälänhätää. Eli se on semmoinen video, missä näkyy Iranin ja onko siinä sitten Kiinan lippu, taitaa olla siinä kuvassa. Ja tosiaan sillä videolla mä silloin kerroin, kuinka mä näin semmoisen profetaalisen unen, jossa mä näin nämä liput lipputangossa. Ja voit siis kuunnella sen mun aikaisemman videon, se löytyy sekä enkuksi että suomeksi täältä mun kanavalta. Mutta siinä suomenkielisessä videossa ehkä kuuleekin mun äänestä, että mä nauhoitin sen silloin heti, kun mä heräsin niiltä paikkareilta, joilla mä sen unen olin nähnyt. Ja mä halusinkin sen saman tien tallentaa, että mä en unohda, mitä mä näin. Mutta mä olin silloin sen verran vielä unenpöppörössä, että mä unohdin niin kuin muutaman asian mainita. Ja ne on ehkä vaivannut mua pikkusen tässä jo nämä 3 vuotta, että mun pitäisi ne niin kuin vielä kertoa teille tähän uneen liittyen. Ja no ei mitään suuria juttuja, mutta kuitenkin tavallaan niin kuin itselle oli semmoisia asioita, mitä mä oivalsin sitten vasta sen jälkeen, kun mä olin nauhoituksen tehnyt. Ja ne on mua tosiaan näin kauan vaivannut, eli nyt mä haluan ne teille kertoa. Eli tosiaan mä näin niin kuin alun perin tämän näyn, tai unen siis se oli uni, jossa mä itse asiassa katselin itseäni, joka näki näkyä. Ja mä en ole varmaan koskaan elässäni nähnyt niin voimallista unta, että mä kyllä tiesin heti, että se oli niin kuin Jumalan antama. Ja mä kuulin Jumalan äänenkin siinä unessa, kun hän sanoi mulle lopuksi, että minä näytin. Ja se niin kuin järisytti mut kyllä ytimieni myöten se uni. Ja mä muistan sitten tosiaan, että kun mä heräsin, niin mä vaan heti sen halusin siinä nauhoittaa. Se oli siis 4. marraskuuta 2020, oli se päivä. Ja ihan muutama asia nyt, mitä haluan vielä kertoa, on semmoisia, mitä en siinä ekassa videossani tullut maininneeksi. Ensinnäkin semmoinen asia, että kun mä näin sen valtavan savupilven, joka nousi sieltä horisontista, niin mä en tullut tuossa mun videollani maininneeksi sitä asiaa, että se oli niin kuin samanlainen kuin on ydiniskusta nouseva valtavan suuri savupilvi. Eli onneksi meillä nyt ei ole ydinsotia ollut muuta kuin tämä Hiroshiman isku, mutta siis se, mitä nyt on nähnyt niin kuin elokuvissa ja valokuvissa, että minkälainen se on se valtava savupilvi, joka nousee ydiniskusta, niin se oli niin kuin sitä luokkaa se savupilvi, jonka mä näin. Ja se oli tosiaan niin suuri, että se näkyi siellä meidänkin kodin ikkunasta katsottuna siellä kaukana horisontissa. Ja sitten tosiaan niin kun siinä sen jälkeen tapahtui niin, että sieltä savun keskeltä tuli lipputanko yhtäkkiä niin kun nopeasti näkyviin. Ja mä näin siinä ison Iranin lipun ja sitten sen alla 2 pienempää lipputankoa. Ja niistä mä haluankin nyt puhua tarkennusta. Mä kerroin siinä mun alkuperäisessä videossa, että mä todennäköisesti näin niissä pienemmissä lipputangoissa, joka oli siis sen ison Iranin lipun alapuolella. Mä näin USA-lipun ja mahdollisesti EU-lipun. Mutta tähän mä sain ymmärryksen vasta myöhemmin, että mä taisinkin nähdä YK-lipun. Ei YK, vaan Naton. Eli siis mä näin, nyt mä oon ihan 100% varma, että mä näin siinä USA-lipun pienenä, siinä Iranin alapuolella. Ja mä kirjoitin se jopa silloin mun päiväkirjaan muistiin, että mä näin USA-lipun siinä alla. Ja sitten mä olin kirjoittanut mun päiväkirjaan, että mä näin siinä mahdollisesti EU- tai YK-lipun. Ja se, miksi mä jäin tätä 3. lippua niin epäröimään, oli se, että se oli sinisellä pohjalla oleva lippu, jossa mä näin semmoisen pyöreän kuvion. Ja se oli niin kuin valkoinen, vähän niin kuin tähtikuvion tyyppinen, pyöreä valkoinen kuvio siinä keskellä. Ja se ei mun mielestä niin kuin näyttänyt miltään maanlipulta, mutta niin kuin joku semmoinen symbolilippu se oli. Ja mä en saanut silloin niin kuin päähäni vaan mikä se oli. Ja mä niin kuin ajattelin, että no olikohan se mahdollisesti EU-lippu. Mutta se oli valkoista sinisellä pohjalla ja sitten tosiaan mä muistan silloin niin kun ettineeni googlaamalla niitä lippuja sitten sen mun unen jälkeen, että mitä mä niin kun näin. Koska mä näin vaan ne visuaalisesti, mutta ei mulle sanottu, mitä lippuja ne on. Ja mulla tuli sitten vastaan niin kun YK-lippu, jossa on kans niin kun valkoinen kuvio sinisellä pohjalla. Ja mä ajattelin, että no olisikohan se ollut tää. Mutta ei se oikein
silloin kolahtanut. Sitten meni niin kuin jonkin aikaa, useampia kuukausia, saattoi mennä lähemmäs vuosi, kun mä törmäsin vasta niin kuin Naton lippuun. Ja siinähän on niin kuin valkoinen tähti ja valkoinen semmoinen pyöreä vähän niin kuin kuvio sen tähden ympärillä ja se on sinisellä pohjalla. Ja kun mä sen näin, niin mulla niin kuin heti aivot klikkasi, että tämän mä näin siinä unessa. Tää se oli. Ja tämä asia on mua niin kuin vaivannut nyt 3 vuotta, että mä en ole tullut tätä teille kertomaan. Eli mä näin siinä niin kuin tosiaan USA-lipun ja sen vieressä hyvin varmana voin nyt sanoa, että mä näin siinä siis Naton lipun. Ja mä en vaan siis tunnistanut sitä silloin, kun mä sen unen näin, että se oli Naton lippu. Mä vaan näin ne värit ja ne kuviot. Ja mun on pakko vielä kertoa sekin, mitä mä en siinä ekas videossa silloin muistanut kertoa, mikä on mulle vahvistus itsellenikin henkilökohtaisesti, että tämä uni oli selkeästi Jumalan antama, on se, että silloin kun mä näin ton unen, niin mä en edes tiennyt, minkälainen on Iranin lippu. Siis voitko kuvitella? Ihan nolottaa tunnustaa, mutta mä en silloin, niin kun, ainakaan mä en ollut vuosiin niin kun nähnyt Iranin lippua, että mä en niin kun yhtään muistanut, että minkä näköinen on Iranin lippu. Nythän se on siis myöhemmin sitten totta kai tässä 3 vuoden aikana ollut esillä enemmän mediassa ja on tullut näitä Lähi-idän juttuja ja kaikkea, että Iranin lippu on niin kuin ollut esillä. Ja mäkin olen sen niin kuin sitten muistanut ja oppinut. Mutta silloin 3 vuotta sitten, kun mä näin ton unen, niin mä en tunnistanut sitä suurinta, isointa lippua, minkä mä näin siinä isoimmassa lippusalossa ekana. Ja silloinkin mä joudun googlaamalla selvittämään, että minkä vaan lippu se oli. Mutta mä en muistanut kertoa sitä teille siinä videossa, kun mä olin vielä niin unenpöppörössä. Että mä vaan sanoin, että mä näin Iranin lipun, mutta oikeasti mä olin joutunut silloin sen unen niin kuin jälkeen senkin Googlesta niin kuin etsimään, että mikä lippu se oli, jossa oli nämä värit. Ja että niin kuin se, että jos Jumala puhuu niin kuin näinkin yksinkertaiselle ihmiselle kuin minä, joka ei tunnistanut Iranin lippua, niin siis se vaan vahvistaa mulle sen, että se uni on silloin Jumalasta eikä mun omasta päästä, koska minä en itse niin kuin edes tiennyt semmoista lippua olevan olemassa tai ei mun niin kuin aivot edes tunnistanut sitä, eikä mä tiennyt, että se on Iranin lippu. Että mun piti niin kuin opiskella se asia itsekin sen unen jälkeen. Että se niin kuin on mulle itsellekin semmoinen ollut todistus, että se ei voinut olla mun keksimä uni, koska mä en tiennyt sitä ekaa lippua ollenkaan. Ja en myöskään siis sitä Naton lippua en tunnistanut, että se tuli mulla sitten vasta myöhemmin vastaan. Mä sitten vasta sen pongasin, että hei, tää oli Naton lippu. Ja joo, mun mielestä nämä oli niinku oleellisia kuitenkin nämä liput siinä unessa, niin siksi mua on vaivannut hirveästi, että mä en ole tullut niinku tätä asiaa tälle tarkentamaan. Ja aika näyttää tietenkin sitten, onko tämä todella ollut Jumalasta tämä profetia. Eihän semmoiset unet toteudu, jotka ei ole Jumalasta, mutta kuitenkin niinku mun mielestä on nyt tärkeää, että mä korjaan tämän tiedon näin, että sieltä siis ydinpilvestä, mikä näytti niinku ydiniskulta, niin sieltä nousi ekana niin kuin Iranin lippu. Ja sitten sen valtavan suuren Iranin lipun alla oli siis pienenä niin kuin häviäjinä USA ja NATO. Ne oli sen Iranin alla. Ja sitten sen jälkeen siis se USA ja NATO vielä pieninä siellä liehu siellä alhaalla, mutta sitten se ylhäällä oleva Iranin lippu muuttuikin Kiinan lipuksi. Ja sen mä nyt tunnistan, koska mä oon Kiinassa käynytkin. Niin, jes, se oli niin kuin se lipputilanne siinä unessa ja mä uskon, että tämä on niin kuin tärkeää, että nyt kuulijatkin tietää, että tämä oli niin kuin mahdollisesti ydinisku, joka oli mahdollisesti Iranin aiheuttama, mahdollisesti isku USAhan, mahdollisesti isku NATOa kohtaan ja sitten mahdollisesti se vielä siitä kääntyy niin kuin myös Kiinan ja näiden USA ja NATOn taisteluksi. Että tämmönen tarkennus ja pahoittelut, että on kestänyt näin kauan, että mä oon saanut nämä nyt teille kerrottua, että joo, en halua enempää lisätä tähän uneen, että ei muuta kuin mukavaa illan jatkoa kaikille ja siunausta. Moi moi!